Kam mie Oota, mä tuun ylös äkkiä. Kun mulla on miekki kuolee, jossain perseestä. Ruoalla skeletoon. Leivällä hakkaa se kuoli. Ei. Kuoleeko? Onko tää kuollut, niin... Kuole. Ja toiseksi täällä on lisää puuta, niin mä tuun sen takia tänne kirveen kanssa. Oikeastaan mä tuun sieltä ja poraudun tohon yhteen puuun. Paljon kätevämpää. Kun sprintti pyöri. Jes. Sprinttihän pyöri. Täältä pääsee muuten kätevästi hyppii puusta toiseen. Mitä helvetin runkoja täällä? Tulee aika isot sitä. Joo, niin tulee. Huomaan. Mitä helvettiä? Kuinka monta tuhatta näitä runkoja täällä on? Puumöbeli. Voisi pitää tehdä retsiä. Lol. Se on zombi. Tai niinku sille, että luukat ei pääse sinne tai että ne kuolee tai jotain. Niin. Täällä on muuten ihan jäätävästi tätä. Miksi musta tuntuu, että mä tuun just nyt niille sijoille, missä se helvetin idiootti oli? Just tohon viere! Jes, se kuoli. Jaa. Jäin hetkeksi kuoppaan. Ne kirveet kuluu aika hätäisen. Mitä ihmettä, mistä nämä puskat on tähän tullut? Jussi, ootsä antaa näille jotain puskalannetetta? Kussu näihin, saatana. Keijon pudottava rakone, ei kun. Mulla alkaa oikeesti niinku olla ideat lopussa. Kyllä mä tän kaiken tyhjäksi saan silleen, mutta siis niinku täytyy mennä täältä. Välillä kiivetään, välillä hyppää ja välillä ihan mitä vaan. Mitä? Tonnekin sä oot laittanut jonkun jutun, ettei sieltä pääse. Yks blokki annan. Mistä kohdasta mukaan? Täältä. Mistä mä pääsen täältä takaisin kai. Miks tästä ei mitä hitto tulee ilmasta? Tässä on varmaan joku se... Joku muotti pää, muottaa pää kiinni täällä näihin. Mitä ei keijaka? Joku tässä näin pompi, tööö. Vai? Kato, laitti sillan pää kiinni, ei ota enää. No ei. Pääkin on ihan järjetön. Täällä on ihan varmasti keskellä joku, joo, puurunko. Tehtiin vähän turhan lähelle. Niin kuin mä vähän oppin. Tähän tulee joku nykyinen kaupunki. Tätä muokataan kumminkin sit jossain vaiheessa, niin ihan varmaan. Oho. Metsuri keijo tappaa itsensä. Tuolla on puuta vielä tuolla ylhäällä. Mites se saadaan? Olisiko ideoita? Sieltä niitä putoaa vähitellen. En mä muuten näitä puita ihan tähän viereen istua. Tulee sellaiset puskat, et enää mitään. Annetaas nyt tilanteen rauhoittaa. No oikeastaan noin vois polttaakin. No ne kuolee ne lehe, kunhan saa otettava kaikki. Niin kuolee, mutta kun siinä kestää 5 viikkoa. Mä haen. Joo. Metsäpalo tuolla. Mappi palo taas. Ups, mulla loppu muuten just äsken leivät. Keski mun sitä.
Mutsileipää! Mutsis palo taas, shalalalalalalalala. Niin mun piti hakea flintti. Mulla on 8 flinttiä peräti. Eihän flintteen stiiliä tarvita kuin monta flinttiä. Niin tämä on. Sitten otetaan 2 flinttiä. Niin. Sitähän sä kysyit. Ja sitten me tarvitsemme. Ei kun tarvitaan myös crafting table. Sä voisit tähän kiviportaan. Kokeilla. Sitten katso tuohon hallolle vaan. Okei. Okay. Ei ainakaan crafting table ilman saa tota noin. Eikö se pidä olla sulatettua rautaa nimenomaan? Kohta mehtä pallaa, paitsi että toi täytyy saada ensin pois. Pistetään crafting table tuohon viereen. Nyt taitetaan tuosta. Mitä? Miksei tule mitään? Miten nää kuuluu laittaa? Portaan mallis. No, nää flint ja... no niin, löyty. Toimi. Flint and steel. Nyt lähtee roihahtaa, mut ei vielä kuitenkaan. Cobblestone ei auta polttaa. Vai palaako se? Mitä tähän sanoo asiantuntijamme Jussi? Sitten me voimme laittaa huoletta tämän. Tulee. Tuli palo. Sitten mennään katselemaan. Nautitaan roikusta. Kun just juuta, ei koko vettä pala. Se leviää kun kuulee valki äkkiä hakkaamaan. Ennen kuin liian myöhäistä. Taitaa olla jo pikkasen. Huippupalo myös Salomäki pelastaa. Helvetti. No ei se mitään pahaa tuloa saa. Meidän talous palaa jo. Joo, ihan heti. Oota, mä sytytän näitä. Kotkii, blöp. Nää täytyy tuoda poltiin. Oho, ei mitä puit olis. Kato, hyvin häntä paloi, ihan kontrolloidustakin. Ei palannut puolet mehtä. Miksi tää roihuu tälleen kehitysvallissa? Tuli helvettiä tonne ilma. Joo, Skeletori, kato perkele. Hyvä nyt. Antaa mehtän palaa vielä. Onks meillä täällä sängy? Kahto ylös. Joo. Ootan mä tapaan ensin tuon homppeli. Okei, olkoon lähellä. Ei! No, ei oo lähelläkään. Ui helvetti, tai sit on. Mäke, pääsi kuolemaan. Niin. Kahta ylös. Niin.
minituista. Joo, mulla on niin. Vettä. Hakkaa siitä semmonen 2x2 blokkia alue, että joko on 2 blokkia sinne. Sitten niitä nurkkaa. Okei. Sen takia ajat, että Jack vaan kuole. Siinä on. Ja sit sä hyppäät sen kunnossa. Saas nähdä, mitä yöaikana on tapahtunut tuolle metsäpalolle. Yeah. Ei homo, keskipeti on mun. Mennään katsomaan, että talo palaa. Oh yeah, kyse on muuten joku pala. Mut ei näytä mitenkään katastrofaaliselta. Jes, zombitkin siellä palaa. Tää on muuten nyt palannut vähän kehitysvammaisesti näin suoraan sanottuna. Joo, niin sun metsuri taitoi se tärkeäksi. Ei oikein nyt iske. Ei muuta kuin lisää tulee. Oi helvet! Mistä sä tulit? Ei muuta kuin sä tulit. Oi helvet! Elä nyt. Kylmä totuus tässä elämässä. Minecraft hikistä. Kesän roihuu. Miksi tuollakin on niinku puita irronnaisena tuolla vuoren päällä? Älläkin. Kyllä mun uraa metsurin vielä lähtee nousuun, sanon mun sanon. Hetkinen, kun toi puu palaa, niin saaks siitä enää mitään puuta? Täältä muuten pystyy. Taasipa tuossa. Nyt tulee oikee keijoa. Kato juu, niin pystyykin. Oli. Hakkaa sitä allas oli. Kohta palaa. Lällä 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 lällä. No niin, hakkaa alas. Niin on, niin sitten me mietitään se vasta seuraavaksi tää, miten se voisi päästä. Hakkaa vaan se... Niinpä. Ai, haiks sä ne puut sieltä vai? Uhkarohkea sprintin aika. Lällä lällä lällä. Vien täällä. Mistä tästä tääkin vähän tulee? Tuolla muuten toi meidän ender, toinen enderportaali, mikä on silloin jossain hevokkuusessa. Ei kun netheri, sori mä sekoilen. Sori, mä sekkoilen. Hei. Ai! Äiti! Äiti, isoisä. Isoisä. Eks mä ootkin vähän uubelloo? Oho. Uubello, joka poltti puolet mehtää. Kato ilmas puhut, perkele. Meillä on kohta stäkki raakaa puuta. Vittu.
vittu mikä mööpeli. Tuoks tästä joku uima-allas? Mitäs sille meidän tulipalle tapahtuu? Jaha, kirves sanoo box. Jatketaan käsipelillä. Ai, mullahan täällä toinen kirves. Ai, mä vedin jalkaa. Siis en vedin jalkaa. Ei, mitä? Pyssy menee tunnoisesti huomenna kouluun puku päällä. Nyt saattaa olla muuten katastrofiainekset sitten totta. Vähän karkas. Vähän. Ei pahasti. Antaa palo. Mä tuun ylös ihaille. Miten sä pääsit sinne ylös? Ei. Missä siellä on vettä? Ai missä täällä on vettä? Ei täällä mitään vettä. Siellä ylhäällä. Öplöplöplöp! Oota, mä tuun sitä kautta ensin. Kehitys. Vammaisesti. Hakkaa reikä, ui siitä ylös ja peittää. Mä voin peittää sen reikä. Miksi täällä on? Miksi vesi? Niin tekee juuri. Okei. Että tuohon palaisin vielä. Ulkopuolelle tulee tämmönen näin. Sä rakennat tästä kohdasta. Kun se on tommoset pääjyt, niin sä rakennat joka pääjystä. Niin meinaa mullakin. Tästä tuo muuta aivan jäätävä ryma. Vittuuti siitä. Hakkaa sun alta blokki. Blop blop blop! On täällä jotain hyödykästäkin, täällä on kople. Ei! Ei! Hitte sä teleportoit. Arvaa osasinko arvata. Ei. Ei. Kumpelönä. Mutta mä oon kamat. Minä en jatkaa ottaa sieltä. Ei. Jysäisitkö sä itekin? Mis mun kamat on? Ah, mä sain kaikki takaisin. No, melkein ainakin. Puolet puuttu. Kuopas. Kato tuolla. Niin ja koplee ja sit on täällä muuallakin. Siellä on sun jouskaristi. Kato. Joo, niin on kaikki. Sitten vielä siellä lammikossa on vähän jempää siinä eessä. Oikealla. Joo, mä sanon. Niin täällä on. Ei kyllä. Siellä. Täällä on. Joku puuko. Loppukulutettu puuko. Bliop. Siellä on omena. Hakku. Tortseja. Rotan lihaa! Silloin mä en tee mitään. Nyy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 y
Vai hypytäksä mut ulos?
Eiköhän meillä ole suunnilleen kaikki. Puolet puuttuu. Mitä se on ees? Mummon rypyttämät Karjalan piirakat ei riitä. Niin, koplesta piti jotain tehdä. Teekö mä samanlaista, tästä. Mitä sä teet? Vittu lagi. No vittu mieti! Minkälaisia seuraamuksia tällä tapahtumalla on? Vittu mieti! Onko kattonut Pasilla? No vittu mieti! Mun loppu cobblestone silleen kehittyneesti. Se on, sulla on iso chesti. Jumalauta, tuleeko tästä oikeesti näin porno? Freden, porno. Aijaa, mulla on koplee vai? Täällä chestissä on mitään jäljellä. Mä haen tuolta päächestistä. Hakkaa plop plop plop. Baby, you were me. We are my only. You fuck my only. Baby, are you down, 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 down? Kuka laulaa? Ei oo Bieberi. Lily Wayne. Ei kun kukas vittu se oli. Ei oo Bieberi. Perseessä sun Bieberi. Pimppeli. Hyi. Katsonko nikkari jo? Kello on 5. Kello on 5 ja nikkari on offline. Vaikka en mä skybe yksi uusi viesti. Niko nikkari ei ole paikallaan. Rondo ja tyyne typykkä. Kuka muukaan? No en tosiaan kallissa. Röndöt saa jää. Röndön jälkeen mä nylpytään. Okei, 7. Nylpytään. Mikä? On se nitro, MPK nitro. Kuni? Ei, nyt on vähän silleen blop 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 kehitysvammainen meininki. Koska mä tein aukon ja mä en pääse sieltä sisään. Blop blop, oh jee, yeah, mä pääsin blop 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 aukkoon. Nyt mä panen tän kiinni. Hei rööri, nyt sä nää rööri. Rööri. Joo, mä täytän nää röörit siitä. Tähän mä pystyn, ainakin niin mä uskon. Vahvasti. Uskotko sinä, että minä pystyn tähän? Olet homma. Ei mulla muuta. Jaa. Mut miksei mitään tapahtunut? Souda, homo, kuoppa. Wow, homo,
Kuoppa, sehän on taas tuolla. Keskellä järveä. Nussitaan. Blop, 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 blop. Kahden keskeen, blop, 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 blop. Petri Nykärkölle voisi laulaa. Blop, blottaa lihelläinen. Petri Nykärkölle muuten jäi keikka tauolla. Eikä. Se on. En mä tiedä, se tekee jonkun leffa. Näin Petrin analissa. Vähän kuin Harry oli! Kaveri vetää kännyä. Kissan kokkonen kyrki. Tanssi mun... Koko ajan tanssi mun pallelin. Tanssi mun kanssa. Täältä tanssi tähän. Tanssi ja tahtiin tähän. Olis kuullut sellaista biisiä, kun Tiehu tanssi tän tahtiin. Piehu pane tän tahtiin. Jussi, ubeloi tän tahtiin. Syvälle sun... Plipploplottaa laineet juhannusaaton. Niin vai? Jussi on plopplottamisen ammattilainen. Jussi vaan plopplottaa. Mikä laittaa videoon, niin miksi minä kyllä pelaan? Mulla loppuu taas. Ei! Osa plopplop. Osa ei plopplop. Mä... Tässä se on. Mä voin osallistua nää kuudelle perseelle jatkaa. Yrittääks sä tää tahalla? Oon mä taitava jättä. Täällä on yksi reikä ja ei oo mä jää siitä. Okei, no ehkä tän kerran teet tahalta. Täällä on zombi. Mä en saa loppuvasta. Mitä oot tässä? Ei mulla oo mitään mitä syyä. Anna jotain. Ohoho! Tuo porvari fiilis, neljä leipää. Mulla on helat täynnä kaikille. Mulla on helat täynnä kaikille, lisäksi en mä tarvi leipää.